Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Miners Majori haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulot, storilla tavataan. Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Easy for ens, dens. Putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaa. XCV saitin luukottaa. Haastiksis miki puudottaa. Airia City pojas kentil, mut ei kans cycle peli kentil. Kynäri